vähän nostalgia. Ainakin jos meidän fyysikoista niin osa on vähän varttuneempia. Katsotaan vanha video. Aiheena paine ja ehkä ajankohtainen, ei Uudellamaalla välttämättä, mutta ehkäpä jossain muualla. Kannattaako mennä heikolle jäille? Nyt valitettavasti tässä videossa ei kuulunut äänet. Äänimaailmahan tässä oli hyvinkin pelottava. Nalle kun tuosta lähtee oikomaan jään yli ja tapahtuu dramaattisia käänteitä, niin moni on varmaan nähnyt näistä paineista. Nalle lähtee. Voi voi. Siellähän se Nalle menee. Ja nyt Nallen tilanne on seuraavanlainen. Nyt täällä Yleisradion maailmassa Nalle on tuolla vankkaa tekoa, laitetaan vähän alemmaksi toi nuoli. Ja tää olisi nyt sitten painovoima, gravity. Kaikki hyvin. Niin pinnan tukivoima on täsmälleen yhtä suuri. Nyt Nallella ei ole kiihtyvyyttä, koska kokonaisvoima tuossa Y-suunnassa on nolla. Noin kun lasketaan yhteen, niin fyysikoilla on tämmöinen ajatus, että meillä on niin kuin suunnat näillä voimilla, ne merkitään plussalla ja miinuksella. Niin nyt vaikkapa toi voisi olla plussaa ja toi voisi olla miinusta. Ja sitten kun lasketaan myöhemmin tälleen summamerkkinä F, Y-suunnassa, niin kaikki hyvin, koska nolla. Nämä kumoaa toisensa, kiihtyvyyttä ei ole. Mutta nyt tarinassa on käänne, ja se on pelottava käänne. Nyt jos tämä aktivoi teillä jotain vanhoja traumoja, pyytäkää joku perheenjäsen siihen, ketä voitte pitää kädestäkin. Ja nyt toi Nallen kävelyreitti. Oletetaan, että Nalle on mennyt yhdellä tassulla. Jos siellä on vain yksi tassu jään pinnassa kerralla, niin toi painehan on aika suuri. Ja nyt siinä käy sitten hassusti. A on aika pieni, jolloin tuossa tulee olemaan nyt sitten Nalle, massiivinen Nalle, eli painovoima. Iso painovoima. Pitäisikö piirtää Nalle tuo? Noin. Ja pieni luku, niin tulos on iso. Saatoin vähän aliarvioida nyt mun fyysikkoja. Ja Nalle menee sinne. Noin. Nyt olisi ne dramaattiset musiikit ja äänet. Nalle siellä huutaa. Kaverit huutaa, kaikki huutaa, mutta silti stressaavassa tilanteessa, no, lintu jääty, mutta kaveri ei jäädy. Hän lähtee sieltä heti fysiikka kakkosen lukeneena. Ja hänellä oli vähän eri taktiikka. Sen näkee heti tästä. Päättäväisesti paine minimoiden. Painovoima, aika huono. G, mutta mennään tällä. Mutta nyt hän jakaa sen voiman oletettavasti paljon suuremmalle pinta-alalle, jolloin toi paine on pieni. Eli paine F jaettuna A:lla pieni. Ja tuossa pelastusoperaatiossa hän kuiskaa tämän matemaattisen mallin tälle Nallelle, joka sitten saa tämän saman ajatuksen ja pelastuu. Lintu on edelleenkin vähän paniikissa, mutta ehkäpä hänkin sai sitten jotain apua.